And action! Morjesta, mun nimi on Matti. Mä oon 24-vuotias tamperelainen. Just valmistuin Pirkanmaan ammattikorkeakoulusta TV- ja videotuotannon linjalta. Ja oon sen lisäksi harrastanut yli 10 vuotta Trash-videon nimessä Indie-ryhmässä leffojen tekemistä. Okei, moi! Mä oon Ville ja mä oon 24-vuotias myöskin Tampereelta. Opiskelen tällä hetkellä tuolla Tampereen ammattikorkeassa verkkomediaa. Ja tässä on tää meidän demovideo ja meidän tarkoitus esitellä tätä tämmöistä meidän ohjelma-ideaa. Joo, tässä on tarkoitus näitä ohjelman sisältöä käydä läpi ja teknisiä ratkaisuja. Ja sen jälkeen siinä kerrotaan myöskin noita... No hei, odota. Elikkä aloitetaan siitä, että tämän ohjelman nimi on kuitenkin Findia Action. Äskeisessä nähtiin pientä esimakua Findia-tuotannosta. Mutta mistä oikein tulee sana Findia? Se tulee sanoista Finland ja Indie. Ja kun puhutaan Findia-tuotannosta, tarkoitetaan näiden innokkaiden harrastelijoiden omia kengännauhabudjettituotantoja, joidenkin aiheet saattaa vaihdella rakkausdraamasta synkkään kauhuun, dokumenteista musiikkivideoihin. Ihan mitä vaan. Jes, eli tää on ihan totta. Suomessa tehdään nykyään kymmeniä Findia-elokuvia vuodessa, jotka rahoitetaan tekijöiden omilla rahoilla. Nykyään kun digitaalikamerat ja editointilaitteet tietokoneisiin on halventunut, niin kellä tahansa on mahdollisuus tehdä oma elokuva. Ja tällä kuvalla saa jo ihan hyvännäköistä jälkeenkin aikaa. Okei, huono puoli tässä hommassa on se, että vaikka tekijöitä ja kiinnostuneita riittää, puuttuu täysin ohjelma, missä näitä näytettäisiin. Just. Ja tätä varten Findia Action olisi olemassa. No niin, siinä kuulitte. Siis ton tyylistä ohjelmaa ihmiset oikeastaan haluaisi. Mutta minkälaisesta ohjelmasta oikeastaan olisi kyse, Matti? No okei. Findia Action olisi puolen tunnin mittainen viikoittainen TV-ohjelma, jossa joka kerta olisi tarkoituksena katsoa yksi tai useampi Findia-leffa, niin kuin jostain päin Suomeen. Taikka musiikkivideo. No joo, voisi olla musiikkivideokin, mutta sillä että olisi niin kuin painotus kuitenkin audiovisuaalisella puolella enemmän kuin, niin kuin musiikin puolella. Joo. Ja sitten kun me oltaisiin katsottu se, me kommentoitaisiin sitä, ja tehtäis vaikka semmonen pieni arvostelu. Just, niinku tässä seuraavassa esimerkissä. Morjesta! Tervetuloa taas Findia Actionin pari. Mä oon Ville. Ja mä oon Matti. Juu, ja kiitos palautteesta. Sitä on tullut tosi paljon toimituksia. Joo, ja niin on leffojakin. Me koitetaan valita niistä helmet ja näyttää teille ne. Valitettavasti kaikki ei oikein pysty näyttää. Mutta tällä kertaa meillä on vuorossa tässä musiikkivideo. Nimittäin heavy metal -yhtye King of Warin biisi Stainless Steel. Sen lisäksi me haastattelemme videon tekijää, Matti Kuusniemen, joka nyt niin sattuu olemaan yksi ohjelman juontajista, mutta kai se tähän demoversioon kelpaa se. Kelpaa. Niin varmaan, no mäkin. No mennään kattoon nyt tätä videoa ja palataan sen jälkeen asiaan. The evil is made out of smoke. Is this a way not sensing the wrath? We can see her now, lightning flashing in the skies. Mother Earth is rising, stained the spirit mighty hand. We have no better come. Nonni, siinähän se. Meillä tässä demoversiossa on oikein aikaa katsoa koko video läpi, mutta katsellaan tästä oikeassa ohjelmassa. Mitä sä, Matti, olet mieltä tästä videosta? No mun mielestä se on paras musavideo ikinä. No niin, no. Mä ehkä vähän ajattelinkin, että sä sanot noin, mutta kuvapas nyt mua, niin mä annan sitten objektiivisen arvion tästä videosta. Juu, olihan se kyllä kovaa menoa. Video oli hyvä. Tykkäsin tietysti musastakin. Siinä oli ehkä pieniä semmosia. Mikä ei oikein sopinut siihen musiikkivideoon? Olikohan siinä ehkä sitten sillä vähän liian pitkiä otoksia niin kuin suhteessa musiikkiin nähdä jotain sellainen leikkauspöydällä? Olisi ehkä voinut olla pikkusen tarkempikin, mutta efektiöt oli mun mielestä helvetin hyviä. Kuvaukset oli pääosin niin kuin todella hyviä. Ja mitäs vielä? No näyttelijä nyt ei liiemmin tossa oo, mutta pitääkö musiikkivideossa olla? Ei. Eipäs tässä nyt demoversiossa sen enempää lätistä siitä sitten. 5 tähteä, helvetin hyvä video. Alright, siinä oli siis vähän maistiasia siitä, miltä oikeasti Findia Action tulisi näyttää. Elikkä arvosteluiden ja haastatteluiden lisäksi olisi tarkoitus tehdä
kikkakoulu, jossa esiteltäisiin esimerkiksi nollabudjetin leffan valojen säätämistä, kuvaustyylejä, opetettaisiin kaikennäköisiä erikoistehosteiden tekemistä sun muuta. Ja sen lisäksi tehtäisiin kuvauspaikkavierailuita. Joo, ja ohjelman tyyli olisi tämmönen kahdella kameralla toteutettu rento homma, missä olisi oikeassa lokaatiossa tehty näitä hommia. Eli studio ei paljon tarvita. Vai niin? Ne. Ja kohderyhmänä on nuoret ja nuorekkaat television katselijat. Eli kaikki suomalaiset, ketä vaan kiinnostaa tää elokuvien tekeminen. Ja meidän mielestä me oltais ihan hyvät jätkät tekemään tätä ohjelmaa, koska me ollaan oltu alalla jo aika kauan. Tiedetään paljon asioita. Ja leffojen tekemisen ohella mä oon rakentanut sitten nettisivuston www.findieleffat.org, missä käsitellään alan liittyvä. Mä oon tehnyt kans niitä sivuja musta. Joo joo, niin oot tehty. Okei, tässä oli tää meidän idea näin niinku pähkinänkuoressa. Mutta minkälaisia resursseja tää sitten vaatii? No oikeastaan aika vähän, siis me pari jätkää saatiin tää tämmönen demo tehtyä parissa päivää. Että miksei sitä voi sitten koko ohjelmaksi laajentaa? Just, ja koska tekijöitä on pääosin pelkästään me kaksi, niin kustannukset on todella pienet. Mm. Niin, oliko tässä nyt mitään muuta? Ei, varmaan paitsi että kiitoksia mielenkiinnosta, kiitos kun jaksoitte kattoa. Palaillaan asiaa. Morjes! Morjes.